viettämässä, niin olin laittanut valmiiksi piilarit. No, sen seurauksena niin mä en kyllä ihan hirveän hyvin nähnyt niiden näyttelijöiden ilmeitä siellä. Saa tämmöiset korvat. Niin hattu on aika huono idea. Mä joskus näyttää, että miltä mä näytän pipopäässä. Mutta sitten sinne niinku vajamajan meno, niin joo. Et liian pitkä helma on niinku liian pitkä helma, niin ehkä mä sit laitan kuitenkin vaan farkut ja jonkun kivan kesäisen paidan, mutta tuolla on tosi nihkeä ilma. Sitten huomaat, on hirveän vaikea arvioida, että kun vieraat oli noin 40-45, niin alun perin arvioida, että kun mä tein perunasalattia, että kuinka paljon niitä perunoita oikein kuluu. Mutta en mä tiedä, sitten siinä on joku tietynlainen, siinä kiehtoo sellainen niinku rytmi ja jonkunlainen niinku ajatus. Sitä on niinku hirveän vaikea selittää.